rakkaan teitä. Minulla on teille pieni tarina kerrottavana. Paluu tulevaisuuteen. Paluu tulevaisuuteen. Mikä vuosi on? Onks suosio? Kävin kasarin flipperis, siitä ysärin glitteris. Mitä vit... Perkele kun oli nukuttua pitkään. Mikäs? Mega Jystö Bass Boosted. No, mitäs? Siitä on. Ei huono. Kardaniakseli! Rahettanopaa! Se on seksuaali. Ei vähän hyvää musaa, päästäänkö kyytiin? No ei kyllä ehkä nyt, kun mulla on koulu, mutta hyppytunnilla voisi käydä. Huomenta. No morjesta. Ette kyllä pojat usko mitä kävi kun mä olin koulun pihaan. No kerro toki. En ollut edes autosta ulos päässyt, niin oli ainakin 10 muijaa siinä ikkunaa koputteli kun ne olisi ollut kyyti. Poika puhuu paskaa. Ihan oikeesti oli. No aivan varmasti. No kyllä minä enemmän niitä saisin kyytiin kuin sinne. No aivan varmasti saat. No kyllä ihan vitun varmasti. Enpä usko. No mennäänkö kahtomaan? No lähetään kahtomaan. No hyppytunnilla mulla on matikkaa. No niin. Sepä paskaa. No eiköhän lähetä kahtomaan kumpi niitä saa enemmän kyytiin. Ihan milloin vaan. Homo. Ite oot. Tää on nyt sen verran mulle tasoitusta, kun mulla meni auksipiiva rikki. Tää mulla on jotain levyä tai jotain vastaan. No, mulla on ite asiassa tämmönen levy just. Eiköhän mennä. No niin, paras nyt voitte. No, ei, tuoltahan nyt yöt tuli. Joo, no kokeillaanpa mitä täällä on. Tullut
Haluukopa tätä kyyttiin? Kuka sä oot? No mitään. Meidän pitää nyt lähteä. Se on tämä levy! Jari, mitäs helvettiä? Ei hemmetti, kun ne kaikki naiset lähti sinne Jarin kyytiin. Ei kukaan lähtenyt minun kyytiin, vaikka ne aamulla lupasivat, että lähti. On muuten paska elokuva. Niin joo. Jätkät, se on tämä levy, millä niitä naisia saa! No voihan se olla, kerran Jannekin kyytiin mennä tyttöjä tulla. Näitä kokeili! Joo! No niin, joo! Testi. Mitä et nyt mä sanoin? Se on se levy, mikä sen tekee. Kyllä se näytti toimivan. Hyvin. No niin, elikkäs pitkän matikan preliminaarikoe. Onkos kaikki paikalla? Muistakaa tehdä huolella. Saako tässä kokkeessa käyttää talkokirjaa? Saapi käyttää.
Tulihan niitä pari kiinnettävää taas tähänkin ryhmään. Tulkaa hakemaan. Te voittekin sitten poistaa. Kyllä te muut ootte tyhmiä. Mitä nämä vastaukset? Volvo, neliveto, Audin ohjekirja, kardaaniakseli. Mitä nämä on? Jaa, oliko muuta? No, kyllä ois vähän muuta. Ei kiinnosta. Lähet. Kyllä teitä vähän siitä kiinnostaa. Ette te pääse niitä kirjoituksiakaan läpi. Ei pakia. Jaa, Missä meidän kengät on? Ei kun niin, me jätettiin nyt tonne nurkkaan! No mennään hakemaan! Kyllä tuolla oikeesti tuolla opettajalla jotain perre tuossa väittäisi, kun ei me tällä menolla niitä lakkeja saa. No mulla on ajalakki! Niin mullakin. Sulla on viikset! No niin on sullakin! Ne on sulla! No sulla on eri pari kengiä! Sullakin! Ne on mullakin! Onko kukaan huomannut meissä mitään erilaista viime aikoina? No en minä tiedä, ennen polttanut tupakkia ollenkaan, niin nyt menee 2 kartonkia päivää. Ja minä oon nähnyt märkiä unia korealaisista. Mä en oo käynyt pesulla enää sen levyn löytymisen jälkeen. Naisetkin on ollut kiinnostuneita minusta nyt sen levyn löytymisen jälkeen. Voiko se olla se levy? No, otetaan selvä. Joo. Katsotaas Wikipediaa. Mekajystö Paspuustet. Levyn tiedetään haukuttelevan soidessaan naaraspuolisia henkilöitä. Levy on lähtöisin Kaaleppi-nimiseltä muinaisamikselta. Hän takoi levyn öljymontun liekeissä täyttäen sen hikisen amiksen lipidon. Levy on ollut kadoksissa monien vuosien ajan. Hei, ihmiset, joilla levy on viimeksi nähty. Ron Jeremy, Hugh Hefner, David Hasselhoff. Varoitus. Haittavaikutuksiakin löytyy. Muuttuminen amikseksi oireisiin kuuluu amisviikset, tupakan poltto, sieviläisten kenkien kasvu, älykkyysosamäärän välitön lasku, suihkun välttely, timeksien kasvu. Kaikki muut on kyllä, paitsi timeksien kasvua ei ole kyllä näkynyt. No Emillä kyllä ainakin on kasvu. No niin kyllä on. Täällä on kehotus. Levystä kannattaa hankkiutua eroon, koska se houkuttelee puutteessa olevia amiksi. Meidän pakko tuolta selvitä. Niin. Ne on. Janne, käytä sun miekkaa. Se on valtava! No en mä kyllä nyt tiedä. Kyllä sitä No kokeillaan! Kokeillaan. On se kyllä iso. Noniin, nyt lähtee. Ei! Seis! Täällä on PS! Levyn voi ainoastaan tuhota Kaalepin öljymontussa. Se on amisten aluetta. No meidän on pakko tuhota se. Meillä ei muuta vaihtoehtoa. Lähetään tuohon.
Mitä vittua? Amiksia! Missä Jussi? Siellähän se! Missä sä olit? Olit tupakalla. Amiks! Lähde! Antakkaa se levy. Senkin lukio homot. Seka toista haukkuu on ite. Lukio homo. Hiljaa. Lukio homo on yhdyssana. Mä ajan teidän päälle. Karkuun! Laitetaanpa takaa-ajoa musiikkia. Missä Jussi? Ja Jari? Janne! Tähän nuotein. Se laittoi pakin päälle! Mitä? Se laittoi pakin päälle! Mitä? Se laittoi pakin päälle! Mitä? Ei! Pakko meidän jatkaa! Hei, mennään tänne piiloon! Äkkiä! Wow! Mikä tää paikka on? Tuo on Kalvi öljymonttu. Nyt on se hetki. Lukio homot. Nyt taas poikien etuvetosta loppua bensa. Mitä helvettiä? Se oli vertauskuva sille, että nyt te kuolette. Onko nää Gandalfi? Mitä just tapahtui? Ihme ite. Mä en tiedä pystykö mä tähän. Tehdään se yhdessä. Noniin. 3, 2, 1. Ja niin tarinamme päättyy.